Opiskelijan aktivointi ja motivointi verkko-opetuksessa. Seuraavassa osiossa perehdytään vähän siihen, miten opiskelijoita pystyttäisiin aktivoimaan ja motivoimaan verkko-opetuksen aikana ja minkälainen se verkko-opetus tulisi olla. Hyvän verkkokurssin ominaisuuksia ovat selkeät oppimistavoitteet sekä mielenkiintoinen ja teoreettista näkökulmaa antava sisältö. Opiskelijoiden ja opettajan arvioiden mukaan hyvä verkkokurssi on sisällöltä opiskelijan odotuksia vastaava, tiedopainotteinen ja lisämateriaalia tarjoava opetustilanne. No miten niitä opiskelijoita sitten pystyttäisiin aktivoimaan? Opiskelijaaktiivisuutta voitaisiin edistää eri työskentelymuodoilla, kuten ryhmätyöskentelyllä, jotka edellyttävät opiskelijoilta panostusta ja vastuuttamista omasta oppimisesta opiskeluaikana. Aktiivisuuden edistämisessä voidaan hyödyntää opiskelijoiden itse kuvailemia esimerkkejä ja tapauksia, joihin opetettava aines kytketään. Opettaja voi kannustaa passiivista ryhmää esittämällä kysymyksiä tai tarjoamalla ideoita. Opiskelijoiden yhteisen työskentelyn käynnistäminen ei synny verkkoympäristössä automaattisesti, vaan edellyttää etukäteen suunniteltuja työskentelymuotoja sekä ryhmän jäsenten roolien ja vastuualueiden määrittely. Orientointi, motivaatio, verkkokurssialustus on tärkeä osa kurssin onnistumista. Silloin ratkaistaan, innostuvatko opiskelijat ja lähtevätkö mukaan vuorovaikutteelliseen toimintaan. Alustuksessa olisi tärkeää saada opiskelija ymmärtämään verkko-opiskelun luonteen sosiokonstruktiivisena oppimismenetelmänä. Opiskelijan tulee ymmärtää omaa vastuunsa opintojensa subjektina ja vuorovaikutteisen yhteistoiminnallisen oppimisen luojana. Ainakin asynkroonisen verkkokurssin aloitus on usein syytä pitää lähiopetuksena. Tällöin voidaan varmistaa se, että kaikki opiskelijat osaisivat käyttää verkko-oppimisalustan työkaluja opiskelun edetessä. Aloituskerralla kannattaisi panostaa myös orientointiin, motivointiin ja merkityksellisyyden luomiseen ihan niin kuin kaikessa muussakin opetuksessa. Oppimisen keskeisiä lähtökohtia on tietenkin motivaatio verkkokurssille tai tietyn alan koulutuksen osallistuvalla on olemassa jo luonnostaan aihepiiriin liittyvä sisäinen motivaatio, koska hän kyseiseen opetukseen osallistuu. Tärkeää onkin pitää yllä tätä sisäistä motivaatiota ja pyrkiä merkityksellisyyden kautta myös vahvistamaan tätä. Oppimateriaalin oppimisympäristön motivoivuus on syytä selvittää. Motivaatio korreloi suoraan materiaalin käyttöhalukkuuteen ja sitä kautta oppimishaluun. Digitaalisia materiaaleja pidetään yleensä motivoivina, mutta pelkästään tämä ei takaa motivoivuutta. Ennalta kannattaisi yrittää pohtia, synnyttääkö verkkoon tehtävät keskustelua ja tätä kautta kiinnostusta. Erilaisten tehtävien ja jatkuvan reflektion kautta opettaja voi löytää verkkoympäristössä parhaimmin toimivat tehtävät ja kyseiselle opiskelijaryhmälle sopivia tehtävätyyppejä. Yhteisöllisyyden luominen on tärkeä osa opiskelijan motivaation säilymistä ja lisäämistä. Mielekäs ja toimiva verkko-opiskeluympäristö omalta osaltaan aktivoi ja motivoi opiskelijoita verkko-opiskelussa. No minkälainen se verkko-opiskeluympäristö pitäisi olla? Rakenteellisesti joustava, toimiva, toiminnolta muunneltava, kiinnostava, että se herättäisi se opiskelija sisäisen opiskelumotivaation ja antaa mahdollisuuksia keinoja oppimisen jatkuvaan arviointiin, tarjoaa opiskelijalle tarvittaessa metakognitiivista tukea, on päämäärän suuntautunut ja ohjaa oppia omien opiskelun päämäärien ja tavoitteiden etsimiseen ja määrittämiseen. Ottaa huomioon oppia aikaisemmat kokemukset ja opiskelutaustan niin, että yksilöllinen opiskelu ja omista kokemusta oppiminen on mahdollista. Edistäisi itse opiskelua, lisää vapautta opiskella oman aikataulun mukaisesti ja vapauttaa oppijan tietystä fyysisesti rajatusta opiskeluympäristöstä.
Tarjoaa uusia ja erilaisia pedagogisia opiskelumahdollisuuksia ja vaihtoehtoja, tekee todelliseksi myös yksilöllisesti räätälöidyt oppisisällöt ja opintosuunnitelmat. Mahdollistaa opiskeltavan tiedon luonteen kannalta opiskelun soveltamista ja ongelmanratkaisua vaativat opiskelukäytännöt sekä rakentaa yhteyden työelämän kontekstiin erilaisten käytännöllisten oppimisprojektien avulla. On pedagogisesti ja didaktiivisesti mielekäs ja mahdollistaa myös oppijan ja opettajan välisen sekä opiskelijan keskinäisen kommunikaation ja yhteistoiminnallisuuden. Ottaa huomioon oppimisen elämyksellisen ulottuvuuden, suuntaa opetusresurssit tarkoituksenmukaisesti monipuolista opetusmenetelmien käyttöä ja lisää niiden valinnaisuutta sekä tarjoaa uudenlaista ja avointa ja joustavaa monimuoto-opiskelua. Edistää opiskelun ja käytännön integroimista ja parantaa erilaisten opiskeluinstituutioiden verkostoitumista. Hyödyntää verkon mahdollistavan interaktiivisuuden, esimerkiksi vuorovaikutuksen mahdollisuudet toisten opiskelijoiden ja ohjaajien kanssa. Tarjoaa mielekkäitä ja henkilökohtaisesti merkityksellisiä oppimistehtäviä, jotka perustuvat opittavan asian kannalta oleelliseen ongelmanratkaisuun. On laadukas, ajanmukainen, saavutettava, yksilöllinen ja tuloksellinen. Eli tuossa verkko-opiskeluympäristön aktivointi- ja motivointikeinoja verkko-opiskelu. Opettaja motivoijana. Eli verkko-opetuksessa korostuu erityisesti opettaja toiminta motivoijana ja aktivoijana. Motivointi korostuu verkossa, sillä opiskeluryhmän kuulumisen tunne, sosiaalisen läsnäolon kokemus ja kasvokkaas keskustelujen haasteellisuus jäävät usein opiskelulta verkossa pois. Erityisen haasteellista on motivoida niitä opiskelijoita, joilla ei ole luontaista motivaatiota tai se on hyvin alhaista. Tämä siksi, että verkko-opiskelu itseohjautuvuutta vaativana opiskelumuotona vaatii korkeampaa motivaatiota kuin perinteinen opetus. Eli on syytä huomioida, että verkkotyöskentely vaatii opiskelijoilta ylipäätään tavallista parempaa motivaatiota. Opiskelijan täytyy olla itse aktiivinen toimija sekä kyetä pitkäjänteisesti sitoutumaan tavoitteisiin ja niitä tukeviin tehtäviin. Opiskelijan motivaation ylläpitäminen vaatii pieniä, mutta haasteellisia tehtäviä. Oppijan motivoinnissa ja aktivoinnissa auttavat erilaiset aktivointimenetelmät. Opiskelijoille erilaisia aktivointimenetelmiä verkko-opetuksessa. Eli opettajan tulisi kohdistaa intensiivisen huomioon opiskelijaa, tarjoaa toimivia ajantasaisia opiskelumateriaaleja, painottaa asioiden tekemistä yhdessä muiden kanssa. Tulisi kannustaa, ymmärtää ja innostaa jo opiskeluprosessin aikana, eikä vasta lopussa. Pyytää, vaatii, innostaa ja houkuttelee osallistumaan verkkokeskusteluun. Ottaa kantaa ja reagoi opiskelijoiden toimintaan. Osoittaa huomiota ja antaa tilaa myös henkilökohtaisille ja sosiaalisille asioille. Kannustaa opiskelijoita omalla esimerkillään toimimaan yhteisesti muodostussa opiskeluympäristössä. Rohkaisee, kannustaa, luo yhteishenkeä, vakiinnuttaa ryhmää sekä nyörittää ja virittää pienryhmiä. Luo ilmapiiriä olemalla läsnä ja osallistumalla jatkuvasti opiskelutapahtumaan. Antaa henkilökohtaista palautetta sekä luo opiskelijalle tunteen huomatuksi tulemisesta. Tuossa ajatuksia opiskelijoiden aktivoinnista ja motivoinnista verkko-opetuksessa. Kiitos.